Päivää. Kirjoitin teille. Miten paljon te tiedätte tästä asiasta? No mä tiedän jotain, että tässä on teillä ollut yhteyksiä puolustushallintoon ja olette tavannut Yhdysvaltain sotilasasiamiehen. Siellä joku amerikkalainen yritys liittyy tähän, eikö niin? Mutta mikä on niinku nyt tavallaan se tämänhetkinen, kun mun mielestä konehan on, eikö niin, Yhdysvalloissa? Ei, kun konehan on Keski-Suomen ilmailumuseossa. Joo, mutta sen oikeudet omistaa joku yhdysvaltalainen yhtiö? Ei, vaan niin... Mikä sitten on ongelma? Ei oikeastaan ihan niinkään. Ei, tämä on hyvin monimutkainen juttu. Tähän kannattaisi todella kunnolla perehtyä. Joo. Tässä on tällainen juttu, että... Mutta sen oikeudet omistaa joku yhdysvaltalainen yhtiö? Ei, vaan niin... Mikä sitten on ongelma? Tässä on useita ongelmia. Tässä on kirjoitettu niin paljon vääriä papereita. Joo. Tämä on rikollisen kierteen kautta lähtenyt. Onko se nyt oikeassa paikassa teidän mielestä se kone? Mäkin olen nähnyt silloin, kun oli ilmavoimien juhlat sen sijaan. Me ollaan kysytään sitä, että minkä takia meidän oikeuksia, että me ollaan tehty valtava työ, meitä ei ole kukaan kiittänyt. Joo. Ei kukaan. Et se on se meidän kysymys. Että me itse ehdotettiin Yhdysvalloille tätä etsintää. Mulla on ne kirjeet tallessa. Mutta tämäkö ei ole nyt pulma, tämä määräaikainen sijoitus Ei, se ei ole ollenkaan se pulma. Vaan pulma on se, että ne ihmiset, jotka on sen suuren työn tehnyt, ei ole saanut minkäänlaista kiitosta tästä asiasta. Ja sitten minä vielä pyysin Kaskealaa, että sitä konetta ei tuota tänne ennen kuin tämä on selvitetty tämä juttu. Ja hän ei vastannut minun kirjeeseen ennen kuin 2 vuoden kuluttua. Tämä on erittäin, tähän kannattaa kyllä todella kunnolla perehtyä. No sitten jos tämä kysymys sitten, tämä kiittäminen, palkitseminen otetaan, niin mikä sen lisäksi? Se on se tärkein kysymys. Se on se meille. Kysymys. Se on se kysymys. Niin, hän ei oikeastaan mun mielestä tiennyt, mitä ongelma siinä oli siinä sun kirjassa edes. Että hän ei osannut edes lukenut sitä. Ihan totta, näinhän se on. Ei hän ehdi tietenkään lukea kaikkia kirjeitä, mitä ne saa. Puolustusministeri, mutta kuitenkin se on hänelle, mun mielestä tämä on semmoinen juttu, mihin ehdottomasti pitäisi ottaa kantaa, eikä väittää, että on kuolella tai toisaalta, ei tiedä tästä.